Pyöriä jalkaa. Yes. Hyvä. Hyvä. Ja rauhassa. Ja mennään. Taas jätä takapuolelle ylös, anna laukata. Ja heti ota sen fiiliksen pitkän sivun alusta vähän ylämäkeen. Anna mennä. Hyvä. Muista ulko-ohjat tuolla kevyt sisäkäsi. Jatka vaan. Auta ennen romahtaa. Hyvä. Hyvä. Mene vaan. Kevyt sisäkäsi. Auta taas ennen kuin romahtaa. Oikein. Yes. Ja sit rauhassa ravi. Siirrä hengitä ulos ja lähetä eteen. Hyvä. Kevyet kädet. Ja näin päin. Näin päin. Oikein. Ja tästä tasapainosta uudelleen käydessä se laukka. Ei haittaa. Korjaa rauhassa. Katso, ettei käännä enää oikealle. Auta kaarteesta, jos se on niin väsynyt, että se vähän ylvää. Ja mennään. Hyvä. Hyvä. Ja nyt toinen päästä tekee yhden ympyrän taas tänne, mutta älä istu alas, kun se on vähän väsähtänyt, niin anna vapauden sinne selälle sillä, että pysyt siellä vähän irti siitä penkistä. Jatka. Hyvä. Oikein. Ja vielä pari liikkeelle taas sillä fiiliksellä. Kannattaa miettiä, että jos se tuntuu, että se vähän losahtaa, niin sinne ulkovapaa sitten kaipa kevyesti. Mutta muista, että se on korjaa sitten nyt mitä se sanoo, mutta jos se lähtee eteenpäin, niin kiität sitä. Just näin. Ja jos tuntuu taas sieltä, se väsähtää niin uudelleen ja siellä on näin. Oikein.